Tervetuloa tänne Into edellä podcastiin. Minä olen Mika Kauppinen. Leksi torttua, vieraani on tullut torttua tänne ja sitä tässä mutustan. Ja tosiaan itsekin olen TV:stä tuttu ja olin vuonna 1997 tuossa Onnenpyörässä, jotkut ehkä muistaakin. Noniin, se on aplodipaikka. No niin, siellä. Hienoa. Yksi on hieno laite. Sinä osaat paremmin käyttää tätä kuin minä. No niin, riittää. Joo, kyllä. Siellä jo vähän ääntä kuuluukin. Tosiaan täällä on nyt vieraana Mikko Hirvonen. Ja Mikko Hirvonenhan on tunnettu suomalainen televisio. Niin sen verran sanoin, että voitin tuulipuun siitä Onnenpyörästä. Ja siinäkin oli, siinä oli jo kaikenlaista. Janne Porkka sitä ei vuonti ja Susa Siren käänteli kirjaimia. Mutta Mikko Hirvonen on tosiaan suomalainen televisiopersona, joka on työskennellyt uutisten lukijana. Toiminut useita vuosia Nelosen uutisten toisena pääankkurina. Juuri se, sama kaveri. Sekö se on? Vähän nyt näyttää kyllä erilaiselta tämä. Talvi on tulossa. Kyllä mä sen verran säätä voi ennustaa, mutta ehkä oli toisesta kyse. No kyllä. Otan lähemmäksi sitä mikkiä siihen. Aika kolisteli. No niin, eli älä tee yhtään mitään. Niin, siinä vaan sitä huulia liikuttelet siinä. Mutta tosiaan nyt näyttää tämä kuva vähän erilaiselta, mitä tässä on. Mutta tosiaan tervetuloa Mikko Hirvonen, oli sitten mikä tahansa. Nyt saattoi olla väärä, mutta laitetaan se pois tuosta. Mutta sen verran tässä on niin pohjatyötä tehnyt, että sinä olet vähän matkustellut ja kaikenlaista. Mitä tänä päivänä kuuluu tähän sinun toimeisiin? No niin kuin kaiken kaikkiaan missä? Pääosin melkein menee aika tossa. On semmoisessa japanilaisten, joilla haluaa kouluttaa nuoria rallikuljettajia, niin on siinä projektissa niin kuin vähän mukana. Joo. Kouluttajana. Kyllä. Siinäpä se melkein menee suuri osa ajasta. Aivan. Mulla onkin täällä tietoa. Nissanhan on tosiaan Nissan Motor Company on Nissan Hidossa, Kabushiki Kaissa aikaisemmin Suomessa ja monilla muillakin markkina-alueilla Datsun japanilainen autovalmistaja yhtiön pääkonttori sijaitsee Yokohamassa. Mä asun oikein jo. Kyllä se pikkuhiljaa se alkaa kääntymään, että löydät noin. Ja täällä mulla on muutakin. Tiesitkö muuten siellä, että Kiina on maailman suurin riisintuottaja ja sen viljely on maalle erittäin tärkeää? Joo, siinähän se on tosiaan. Sekin on siinä Japanin vieressä. Mutta tämä pohjatyön tekeminen yksi osa tätä podcastin pitäjän arkea. Ja tosiaan nyt juuri en muista, kerroit, vähän meni ohitse, oliko tuossa sitten joku, odotapas hetki. Oliko jos siellä, jos sä googlailet, kun sä sen uutisankkuri Mikko Hirvosen löysit sieltä? Niin. Jos sieltä googlailee Mikko Hirvosen, niin löytyy monenlaisia varmaan niitä Mikko Hirvosen. Löytyyhän, täällä oli kyllä joo joku. Miten se Onnenpyörähomma, jos sen Kauppisen Mikan sieltä googlailee, löytyykö se? No, tää on vähän internet ei ole vielä silloin keksitty siihen aikaan, niin ei ole välttämättä sitten. Niin se liittyy siihen. Se liittyy siihen, mutta kyllä minut moni muistaa. Monen mullekin sanoo, että se on niinku koko Onnenpyörän niinku historia, se on paras jakso. Kyllä se on nyt lörähti tuo näyttö tuossa, mutta ei se haittaa. Niin kuvaileeko se nyt tuonne noin. Niin se on ikimuistainen jakso ja siitä on paljon muistettu tosiaan. Muistan tehtävä oli vielä Marco Polo matkusti Aasian halki. Tavallaan se sivuaa, eikö tämä Kiina ja Japania ole siellä onko ne Aasiassa? Mä en muista, maantieto oli Litoinen. Kyllä ne siellä päin on jo. Kyllä. Mutta tosiaan, katsotaanpa tätä muuta. Me ollaan sen perusteella, itse asiassa me ollaan vähän niin kuin tampattu samoja polkuja. Kyllä. Nyt menee tämä vähän puosta noin. Tässä on tosiaan perkele. Anteeksi, tässä tuli pieni tilanne. No, laitetaanpas tämä tässä pois. Mutta tosiaan mukava, kun vieras toi tänne meille vähän hiukkopala. Tämäkö? Ei tässä. Ei mä oikein hirveästi muita asiat kiinnosta tässä tämän suhteen, mutta Muuta kuin tuo torttu. No torttu nyt kiinnostaa ja vähän kuivakka tää on. Oliko? Joo. Tässä on rapina käy. Oranssi lakku ehkä. No mä nyt sulle kehännyt ihan tuoreita tuokkaa. No, tovi on. Mutta jos muutamalla sanasella haluat vielä jotain kertoa, niin se sulle suotakoon jostakin.
No joo. Ei mulla ole oikeastaan. No eipä tässä sitten. Eiköhän tää ollut. Että Otan nää kahvit. No joo, takaa. Voit pyykiä kengät tullessa. Joo. Onko nää nyt tällä tehty? Joo. Heippa. Sitä. Näin oli vieras Mikko Hirvonen oli ja oikein mukava oli, että saatiin niin kuin puhua eri aiheista ja ensi kerralla sitten varmaan taas joku mielenkiintoinen vieras. Tai sitten ei. Mutta tällaista ja loppuun tämmönen onnenpyöräytys ja oikein mukavaa jatkoa kaikille kuuntelijoille. Moi!